Moikka, tervetuloa pitkästä aikaa mun videolle. Tänään onkin melkoinen päivä, olen menossa Petruksen kanssa Turkuun, en ole koskaan käynyt siellä, mutta minä olen menossa juoksemaan Paavanurmi Gameseihin, mitkä on nyt tiistaina, eli huomenna. Minä heräsin noin tuossa puoli tuntia sitten, aamupalaan, nyt lähden tekemään valmistavaa treeniä, käyn parturissa ja haen sitten Petruksen töistä, niin lähdetään ajelemaan sitten toiselle puolelle Suomea. Me päästään onneksi majoittumaan mun vanha lapsuuden ystävä Markuksen luokse. Heillä on koirakki, staffi muistaakseni, niin päästään sitäkin moikkaamaan. Kiva, jos pysytte videolla mukana. Saatte nähdä, että minkälaista settiä tästä tulee. Petrus tulee nimenomaan valokuvaamaan, videokuvaamaan ja tulee olemaan mun huoltajana siellä kisoissa. Ja mukava olisi saada kaveri mukaan, ettei tarvitse yksin ajella pitkää matkaa. Niin. Ei mitään pidemmittä puheita, nyt lähden tekemään mun treeniä. Mulla on valmistava treeni, se on ihan vaan semmonen verkka. Vähän lämmittelyä, juoksua. Siirry tähän tonne treenipaikalle. Joo, en hirveästi treenistä enempää näyttänyt, ei ollut mitenkään erityinen, kun se oli pelkkä verkka. Vähän venyttelyä, lihaskuntoa ja koordinaatioita ja sitten muutama veto siihen ihan lyhyt loppuun, niin saa jalat liikkeelle huomista varten, koska mä ajetaan kuitenkin 7 tuntia, niin voi olla raskas illasta käydä juoksemassa enää sitten tuolla Turussa, niin parempi, että kävin nytten tekemässä. Nyt mä en KKN:lle parturiin, luottoparturille, hauseri siellä pistää tukan minttiin, niin kehtoo huomenna, niin mikäli jos telkkarissa näy, niin edustavassa kunnossa. Käy eka morottaa Petrus, se on töissä tuossa kahvilassa, niin aivan painaa vaan duunia ja lähtee sitten lennosta matkaan tonne auton kyytiin. 1 pullo ja kahvi. Morjesta. Täällä. Tää kaveri käypi vielä hakea tavarat kotoa ja mekin käy hakea itse tavarat. Jätin vaan, mä käyn parturissa nyt ja jätettiin Petrus rauhaa nyt, ei kettu häiritä, saa pitää työnsä rauhassa, aika paljon porukkaa nimittäin oli tuolla jonoon tulemassa, niin mutta ei kannattaa tulla, jos ette oo Joensuussa koskaan käynyt, niin tää on ihan nätin näköinen mesta. Mennään parturiin, sitten mä käyn ostamaan ne juoksutrikootit teille niin uudet. Ja haetaan vaan mun kylmälaukku ja tavarat kotoa. Sitten mä haen Petruksen sen himasta. Ja sitten päästään tekemään matkaa. Pitää vielä selvittää, että mikä reitti nyt on järkevin. Tuskin Kutostietä pitää ajaa. Tää lähtee varmaan Varkauden kautta kiertämään sinne. Morjesta. Siinä on Hauser, KKN pitäjä. Joo, tervetuloa. Tää pitää huolen mun tukaa. Kyllä, ole hyvä. No nyt on. Kehtaan ainakin sen kisoihin lähteä, ettei tarvitse jättää välistä sen tämän vuoksi, mutta Joensuu KKN suosittelen suuresti, koska ei ole joutunut pettymään työn jäljestä. Nyt me mennään sinne Intersporttiin, ostan ne pöksyt ja sitten kotiin tavarat kantoon ja sitten veksi. Noniin, tervosta meikähin puolesta löytty kyytti. Nyt lähdetään ajelemaan kohti Turkua. Tästä on, mitäs meillä ajaa? Semmonen joku 7-8 tuntia. Ajettaa varmaan puoliksi tuossa ja vailla jossain vaiheessa kuskia. Ja Aruppa tekee töitä Antti ajella. Popitetta musiikkiin niin lujalla, että kuulo lähtee ja sitten kuulee edes lähtölaatassa vaan mikä se on. Mutta ei mitään, me lähdetään ajelemaan. Me otetaan matkalta matskua sitten tähän seuraavaksi näkyville. Niin kyllä, niin tässä tullaan matkakooste. Ei mitään, palataan. Me ei ole päästy edes Varkauteen, niin äijä sotki. Kato Celsiukset tonne, mikä tuo kotella. Ei oo semmosia bikineitä sulle toisesta sitä. Ja eiks tää ihan hyvä? Joo, tuo on ihan hyvä. Ei oo. Vähän jonoa. Joo, eikä tässä mitä me ollaan oltu tässä 100 metrin pätkällä ehkä 10 minuuttia kohta.
Vaajakoskelle kestää varmaan matka puoli tuntia tästä. Matka on niinku 5 kilometriä se Vaajakosken keskusta. Juu, näin se on 5 kilsaa aika pitkä matka. Mut meillä on siis samanlainen letka tuolla takanakin sitten, että just sanoin Petrukselle, että miehtisin nostaa sitä autosta ja tehdä tämmönen pikku haaste, että juoksen tonne letkahännille ja juoksen takaisin ja ollaan edelleen tässä. Mutta pysäyttää Jyväskylässä syömässä, moristetaan meikä serkkuun ja sitten tullaan vielä meidän opiskelijakaveri sinne käymään, niin tää pöystellään ja jatketaan matkaa sitten Turkuun päin. Ollaan selvitti. Hirveä kusihätää, pitäis päästä johonkin vessaan. Pitää ottaa vaan tuo serkku tähän ja sitten tää meidän kaveri Alina tulevat koiran kanssa, niin päätetään, että mihin mennään syömään. Morttoniin pitäis mennä alustavasti, mutta tää on ihan nätti paikka. Jyväskylän toi satama. Näet se vinttikoira missä? En näe. Me ollaan yksi. Eks yksiksissä? Ei tänne oikeesti tullutkin. Mä ajetaan takaisin Joensuun. Joo, me päätetään paikka, me mennään syömään ja katsotaan millaista safkaa saa. Tiedän, että mä olin niinku parempi kun mä olin siinä, niin se oli se ongelma. Jäätävä editin tulee. Miltä maistui ruoka? Erittäin hyvää. Nyt jaksaa ajaa taas vaihteeksi. Nyt vaihteeksi jaksaa. Joo, meillä oli semmonen vähän pidempi tauko tossa, kun siellä oli tosiaan niitä tuttuja ja kavereita käymässä. Niin onneksi lähdettiin ajoissa ja lähdettiin edellisenä päivänä. Niin 3,5 tuntia pitäisi vielä jaksaa tässä Ruisaalaa menemään. Kello on 6.03, niin me luulen, että me ollaan joskus 9:30 aikoihin mahdollisesti, jos ei tarvitse pysähellä missään. Täällähän on siis ihan oikeesti tää matkailu pelkästään liikennetöitä sun muuta vastaavaa. Ei niinku... Voin sanoa, että ei 50 kilossa pidemmälle olla niinku rauhassa saatu ajaa. Tässä ei niinku ollaan taas vaihteeksi. Joku tyyppi, kellä ei pitäisi ajokorttia edes olla, niin on ajanut joo. Mutta tästä nyt lähdetään Tampereen kautta ja sieltä sitten pienempiä paikkoja ja Turku, niin siellä sitten seuraava kerran palataan. Palataan Astialle. Paljonko meillä on matka jäljellä? 62 kilometriä. Täällä on tämmönen kunnon troopinen sää ollut. Troopinen. Tosi hyvin sanottu. Troopinen. Joo, troopinen sää ja kunhan joskus päästä sinne Turkuun asti, niin sitten lähdetään etsimään, että miten me päästään yöpaikalle. Osoite me saatiin jo. Eri asia, että saattaa mennä tunti toinen sillä kaupungissa ajaessa, että löydetään se paikka, mutta kauataan. Jep. Ensin ajetaan määränpään ja sitten käydään kaupassa, kun ollaan päästy autoja jätetty paikalle. Itse ajattelin ottaa ehkä kameran vielä mukaan siihen, että kato räpsi ottaa hienoja kuvia keskustasta ja sitä rattaa, mutta mä kyllä sanon, että täällä on huonoja peliautomaatteja täällä Länsi-Suomessa, että älkää pelaatko pikapokeria tai mitään muuta. Isoja summia ei menetetty, mutta huonot peliautomaatit. Kyllä mä enemmän sanon, että tuolla Itä-Suomessa ne peliautomaatit on hyviä. Tässä nyt ollaan katsottu melkein, mitähän tässä nyt sanottais, aika monta 100 kilometriä tämmöstä aukeata peltoa. Että siis täällä on niinku sanotaanko pyöräilijän unelma ajaa. Täällä ei oo mäkiä sitten ei yhtään. Mä en oo koskaan ajanut tällä autolla ja mä en oo ajatellut, että täällä on näin tasaista. Mutta tää on vaan kivempi Honikalle, niin tää on ollut aika tasaista ajelua jo. Bensamittari näyttää kohta punaisella, mutta mä luulen, että kohta päästään kuitenkin. Päästään näillä sinne Turkuun saakka. joo, sit tullaan uutta klippejä, jos ei päästykään sinne asti. Nyt ollaan saavuttu määränpäähän. Ei jaksettu kuvata kyllä illasta enää yhtään enempää. Me käydään nukkumaan. Ollaan vaihtokuulumiset, syöty iltapalat ja Petruskin on tuolla pedissä on makkailemassa, niin ruvetaan henkiseen valmistautumiseen huomista koitosta varten. Palataan huomenna. Käymään päivän suunnitelman. No, lähdetään tuossa reppon 3 tunnin päästä liikkeelle. Sitten lähdetään kissoihin. Siellä on ilmeisesti nimenhuuttoja lämmittelyä. Meikäläinen lämmittelee omat äänihuulet auki. Sitten Antti lähtee nyt tuossa kohta käymään vähän jalkoja virkistämässä. Meikä syöpi ja ruppaa tekemään töitä.
Joo, piti pienellä alustavalle kävelylle lähteä tänne Turun kaupunkiin. Saa vähän jalkoa pikkasen liikkeeltä heräteltyä, mitä raskasta en tee. Mutta tää tuli huoltajan käskystä ja hän sanoi, että hän jääpi suunnittelemassa strategiaa tämän päivän juoksuun. Tuosta yhden tuommoisen nommosen ja... Saa nähdä mitä hän on sitten saanut keksittyä. Moi. Moi. Olavikin on jo valmistautuu aivan tässä niinku kissa. Mä käppäilen takaisin kämpille ja rupean henkisesti valmistautumaan päivän koitokseen. Lähdetään siirtyä kentälle. Siellä on lämmittelyt ja sitten vielä call-init tai nimenhuuto periaatteessa. Ja 16.48 sitten niin lähdetään juoksemaan ja kahata mitä tulee. Noniin, nyt ollaan saavuttu tänne PlayStation-paikoille. Joo, pelipaikoille, mutta odotellaan vielä passeja, että päästään sisälle. Tulee tuo meidän eräjärjestäjä tulee käymään tässä. Lämpökentältä tulee tuolta vähän muualta, Kaarinan kentältä tuo meille nimenomaan kulkuluvat. Pysäytettiin tuossa vähän matkan päässä meidät, että onko teillä tämmöiset lätkät, niin ei vielä, että me saadaan ne kohta ja sitten päästään kentille ja ottamaan vähän lämpää siellä muiden kisaajien kanssa ja vähän ottaa pientä briefiä, että mitä tapahtuu tuossa lähituntien aikana. Että 16.48 juostaan, mutta sitten siinä on kuitenkin kaikkea muuta vielä siinä välissä. Niin saa nähdä, että mitä tuleman pitää. Mutta nyt odotellaan rauhassa. Jos nälkä tulee, niin syvä evätä, mutta ei liikaa, koska ei ainakaan ruokamaistua meikäläisiä tällä hetkellä yhtään. Mitäs tässä on? About tierralla parisen tuntia. Joo, pikkasen reilu. Et niinku, ei nyt ihan hirveesti oo ennen aikaa. Tunti on hyvin aikaa ottaa lämpöt kuitenkin, että ei ole niin hätää kuitenkaan. Kyllä, Antti sai jo lämmöt tossa, kun polokin kaupungin Itsykällä tässä. Ja joo. Meikä ajeli tierillä vieressä, vai mikähän voi se oliikka. Mutta nyt ollaan tässä tämmöisellä puiston penkellä istuttaa. Odotellaan ja te jatketaan tonne sisäpuolelle. Oman juoksun käyntiin. Antti Ahtilinna tässä T46-luokasta tulee ensimmäisenä yli maaliviivan. Ovi 13.18, Eetu Kuisma 13.21, Emert Haakana 13.80, Pini Ekström 13.97, Iida Lounala 13.97 ja Alina Nyholm 15.1. Noniin, koitos on suoritettu tai miten se nyt voisi sanoa oikein. Niin, onnistuneesti. Olipa koitosta, vastatuuli ja sitten meitä seisotettiin melkein puoli tuntia. Joo, se oli vähän nihkeä, kun joutui seistämään puoli tuntia ennen starttia, mutta onneksi lähti kumminkin ihan hyvin. Siinä jotain viivästymistä meitä ei tultu siis hakemaan ollenkaan siitä meidän joo, että se myöhästi jotain 10 minuuttia niin kuin ihan alkuperäisestä aikataulusta, että 4.8 piti olla, niin olisiko se ollut jotain tasan jälkeen, kun lähtö niin kuin suoritettiin. Kyllä, mutta siis täysin niin kuin voin sanoa, että ihan aivan mieletön kokemus oli juosta noin suuren yleisömäärä edessä ja siellä oli kameramiehet, tuli ihan en koskaan kokenut tuommoista, että tullaan ihan kuvaamaan, kuulutetaan nimi ja mie siellä seuran logoa naputin ja näytin peace-merkkiä, että hieno kokemus. Hieno kokemus, ei näin voi sanoa, mutta me lähdetään nyt käymään tuossa kämpillä vielä. Me otetaan impsut ja kampsut keräillään ja tarvittavat tavarat otetaan mukaan, kun me lähdetään sitten käymään syömässä. Malmin kebabbi on seuraavana meillä kohteena. Katsotaan sitten kuka meille siellä on ruoan valmistamassa, mutta me jää ottaa kyytiä. Katsotaan sitten missä ollaan kohta. Noniin, nyt ollaan päädytty Turun keskustaan. Mennään safkaan. Sitten lähdetään tsekkaamaan minkälaisia laivoja täällä on paikan päällä. Semmonen pitääköhän Aurejokke vähän niin, kattomassa. Fiilistelemässä eikä yhdet käyvä. Petrus on mulle auki nimittäin. Niin, mä menin luppaamaan, että jos tullaan voitto tänne, niin se on drinkki. Niin, kyllä. Sehän on lunastettava tänne. Mut sen jälkeen ehkä käyn pyörimässä vielä vähän kattelemassa paikkaa. Tuo Markus lähtee meitä ajeluttamaan ja kautossahan Ronella vielä jotain matskua kuvattu tänä iltana. Saa nähdä, ei tiedä. Riippuu vähän missä ollaan ja missä saapi lentää. Mutta niin, katsotaan mihin se ilta vie. Että se voi viedä jonnekin ja voi olla viemättä. No mut me mennään syömään nyt. Mikä nää? Onko nää jotkut? Mie juoksin tuolla tänne. Ai sä olit tuolla? Mä juoksin. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Ei tätä jaksa syödä. Mikä sen syymistä vähän se? Pienet vatsat meillä, niin ei me tätä saa. Ei niin. Tää on. No mut kokeilla. Kokeillaan. Kokeilla.
Kalettinen paikalle, hän on vähän Kiva nähdä kiinnostunut. äijää, Kyllä. arvostaa, että tulit käymään. Joo, erittäin hyvää ruokaa oli. Kiitos paljon. Vei nälän Maistui. pois. Joo, urheilijalle meni. Se menee suoraan habaan. Joo, me just näin. Saatiin pikkukäsikin vähän lihasta lisää. Mutta me lähdetään nyt tekemään tuossa kaupungilla vielä pyörähtämässä. Onko mitään paikka, mitä suosittelet? Niin Täällä vai? Niin, Tuolla on jokilaivat löytyy. Sitten on mitään kahvila tuossa 24H torilla on Joo. auki. Sitten tuolla toi Valohotelli aika siistiä. Oliko se joku kattoterassi siellä? Joo, kyllä tosiaan. Mikä näkyy tuolla? Joo. Tosiaan ylhäällä, Joo, Bigwoodin yläpuolella. Sinne vaan, jos sattuu jotain, niin soita mulle, mä lupaan, mä tuun milloin vaan, keskellä yötäkin. No niin, Kilauta mulle. No niin, hyvä. Hei, mut kiitos. Kiitti, oli kiva nähdä. Kaikkea hyvää sulle. Sama sulle. Tervetuloa uudestaan. No niin, Hyvää palataan. kesää. Nähdään. Moro. No niin. Kippis. Otetaan nää. Ja sit me lähdetään takaisin yöpaikalta. Nää huomenna. Huomissa. Tää on niin hieno näkymä, kun katso. Ota vielä tämmönen. Siinä on Turku. Ihan kiva kaupunki. Ihan hieno. Antaa nyt parempi kuin Jyväskylä. Ja Joensuu Ai on... ei saanut name dropata. Ai niin, nyt. Me tarvitaan tämmönen Joensuu, tämmönen terassi. Kyllä. Tää on kyllä kiva. Ja on se Jyväskyläkin oikeesti ihan hyvä kaupunki. Huomenta. Sieltä tuli aika äkäinen huomenta, mutta joo tosiaan me ollaan lähdetty nyt takaisin Turusta Joensuuta kohti. Mäkin nukkuu aika hyvää tunnet. Mitäs sä nukut? Kyllä tuli niinku... No... Kello näyttää tyydyttävä palautuminen. Ihan ymmärrettävää, mutta minusta tuntuu, että sain nukuttua ja levättyä hyvin ja syötyä hyvän aamupalan ja käytyä suihkussa ja pakattua ja painittiin vielä vähän Olavin kanssa tuossa aamusta. Ja käytiin sen pissalla ja sitten siivosimme ja lähdimme. Jätimme kämpään siihen kuntoon, missä se oli, kun me tultiin sinne paikan päälle silloin maanantaina. Ja nyt ollaan sitten siirrytty tien päälle. Auran ohi tuossa äsken ajettiin, pysähtiin syömässä lounasta, aika hyvä sakka oli siinä. Ja nyt kahvin kerran ja jatketaan matkaa ja samaa reittiä takaisin. Joo, kyllä. Ja tässä oli semmonen joku Urjalan makkastukko ja mun tietääkseni sieltä pitäisi saada nokkolavoja, niin käyn vaan kattoo, että löytyisikö sieltä vähän nokkoa mukaan kanssa. Mutta ei meillä muuta. Me jatkellaan tätä ajamista ja kuvaillaan, jos tulee jotain kuvailtavaa ja näin edespäin. Jos ei muuta, niin nähdään Joensuussa. Nyt on käyty tossa Urjalan makkestukuusta hakkeen juomat. Jaha, mitä se on? Täällä on treeni käynnissä. Oh joo. Joo. Salilla käynyt 5 päivää. Niin, ne piti tulla sitten hakkeen yksi tomma. Joo. Käytiin hakkeen vähän juomia ja sitten Antti otti ottaa makia ja Makia tuliaisia ostettiin. Karkkia en syö. Etkö syö? En syö enää. Niin ja tänne. Oot sä kuin pitkä? 2 päivää? Pyrkimys, että ois viikko ainakin ja sitten kautta toinen viikko sen jälkeen. Joo. Juhannuksena ei tuu mitään makkeita. Ei oo mikään. Sokerittomana sielläkin mennään. No, tässä me ollaan nyt. Tossa se Tuukku ja tuolla on tie ja tuolla on auto. Ja tossa on Antti. Eiköhän me lähetä kohti, mikäs tässä on seuraava? Tampere. Tampere on seuraavana ja sit Jyväskylän kautta. Me piti ajaa Jyväskylän kautta, kun ajateltiin, että meidän koulukaveri tulisi samaa matkaa autolla, kun hän ei koskaan ajanut Jyväskylästä Joensuuhun. Ja nyt saatiin tietää sitten, kun saavuttiin tähän pihalle, että hän onkin lähtenyt sitten etupeltoon ajamaan. Joo. Ja me olisi voitu ajaa nyt käytännössä Lahden ja Savarkauden kautta suoraan reittiä, mutta nyt sitten käydään tuolla maakuntamatkailuna ja Antti lähtee käymään tuolla vessan puolella, niin mä lähden autoon ottamaan. Niin palaat.